Maailmalla puhutaan paljon demokratian kriisistä, jopa sen kuolemasta. Onkin niin, että kun katselee erilaisia viimeaikaisia mittauksia, niin lähestulkoon joka toisessa maailman valtiossa demokratian tila onkin taantunut. Myöskään Yhdysvallat ei ole enää täyden demokratian mallimaa. Italiassa järjestettiin vaalit viime viikonvaihteessa. Mutta toilta voidaan tietysti kysyä itse demokratian käsitteestä. Niin politiikassa kuin politiikan tutkimuksessakin, niin demokratian käsite on varmaan yksi kiistanalaisimpia. Myöskään kaikki ne, jotka vetovat demokratiaan, eivät ole demokraatteja. Nyt näyttäisi erityisesti siltä, että tämä demokratian liberaalimalli olisi pantu kyseenalaiseksi. Itse olen erityisen kiinnostunut Puolan ja Unkarin tilanteesta. On hyvin mahdollista, että tulevaisuudessa meillä on autoritäärisiä hallintoja myös Euroopan unionin sisällä. Tämä nostaa tietysti monenlaisia kysymyksiä, muun muassa sen, että kuuluuko demokratia vain valtion sisäpolitiikkaa tai toisaalta voidaanko valtiota auttaa tai jopa pakottaa demokratisoitumaan ulkopuolelta. Demokratia on prosessi ja se on prosessi, jota täytyy pitää yllä ja siitä täytyy käydä jatkuvaa keskustelua. Muuten se yksinkertaisesti näivettyy ja kuolee. Demokratia on instituutioita, mutta ihan yhtä tärkeää nähdäkseni on se niin sanottu maan tapa, eli toisin sanoen miten tietyissä instituutioissa toimitaan.